Moi Samu. Voisitko sä vähän eritellä, että minkä takia et ollut meidän ensimmäisissä testeissä? Alavartalovamma, että saikulla olin silloin, että ei voi mitään. Mökillä ehdottomasti, että tulee vähän vähemmän muutenkin rauhoituttua, niin juhannuksena on hyvä tehdä se. Mennään sinisellä, oma silmien värini. Porukassa, että ikään se yksi syy on tähän jääkiekon harrastukseen. Ilta, että noi aamut ei ole ihan mun vahvuuksia. Kahvi, että en oikein perusta noihin energiajuomiin. Mennään rystyllä, saa kiskoa niin paljon kuin haluaa. Alpo Suhonen, että siitä on sen verran legendaa tuolla Forssassa, että Forssa, aina Forssa. Jatkot, siellä se on aina paljon mielenkiintoisempaa. Mennään vaaleilla, kun Hannun tyttöystävä on vaaleilla. Taas kaupungin värikkäintä lätkää voitetaan ja nyt päätetään.